menee. Eli nyt siellä alkaa olla ensimmäisten ratatutustumisryhmien hyllykirja. Tuloksen tehneiden kirjoja ei vielä siellä ole. Miniradalla Jack Russellin terrieri Pimu ja Pasi Kosonen Riimu. 67 valmistautuu. Maksiradalla Valkoinen Valle ja Tuuli Milen liittoisten Agility Warriorsista. 276 valmistautuu. Ja Jaakko, Suoknuki, Juuti ja Chi kiilasivat kolmanneksi. Eli kärki, Kameramies on nyt Luukka kakkonen Tanja Lehto, Ansa 3614, kolmonen Jaakko Suoknuuti ja Chi 3693. Median ratatutustuminen kierros 2. 452-480.